Onneksi olkoon. No, kiitos. Sehän on hieno tyttö. Just oikeanlainen sulla. Sakari, auttaisitko tappamaan mun isän? Eikö sun isä kuolla? Toi vitsi. Mä ainakin tekisin kaikkeni sun vuoksi. Leera kautta syntynyt todistuksen tarvitsen. Varmaan, että se on vitsi. Oletteko te perkautarissa? Kyllä. Ei se ketään tapa. Anna mulle anteeksi. Enpä ole. Mä rakastan sua. En mäkin sua.